Sijoituksen alkuvaiheen työskentelyyn panostamalla pyritään vahvistamaan sijoitettavien nuorten ja heidän läheistensä sitoutumista ja kiinnittymistä sijaishuoltoon. Hyvätulo sijaishuoltoon toimintamallissa pohjaudutaan perusasioihin: nuoren turvallisuuden tunteen vahvistamiseen ja nuoren läheisten kohtaamiseen ja tukemiseen. Me uskomme, että hyvä tulo ei tapahdu, vaan se tehdään. Toimintamalli on luotu tutkimuskirjallisuuden avulla, mutta etenkin kokemusääneen pohjautuen. Siinä kuuluu vahvasti sijoitettuna olleiden nuorten ja heidän läheistensä, mutta myös asuinyksiköissä ja lastensuojelussa työskentelevien ääni. Toimintamallia pilotoitiin 23 nuoren ja heidän läheistensä kanssa työskentelyssä kevättalvella 2025. Kokemusten mukaan toimintamalli selkeytti vastuita ja prosessia, lisäsi nuorten osallisuutta sekä lisäsi vanhempien kanssa tehtävää yhteistyötä. Uusien toimintamallien vakiinnuttaminen tapahtuu harvoin niin, että kappula isketään seuraavan käteen. Paitsi nyt. Kiitos, me jatkamme tästä. Meidän hankkeessa pyritään laajempaan toimintakulttuurin muutokseen. Tutu-hankkeessa kehitetään, mallinnetaan ja pilotoidaan perheosasto, vahvasti tuettavien nuorten osasto ja arviointi- ja selvittelyosasto. Myös meidän hankkeessa kehitetään vanhemmuusvalmennuksen ja kokemusosaajatoiminnan toimintamallit. Kehitystyötä tehdään yhdessä yhteistyötahojen kanssa sekä kokemuksen ääntä kuunnellen. Hankkeessa kehitettävät ratkaisut lastensuojelun palveluiden rakenteiden ja laadun parantamiseksi vahvistavat sijaishuoltopalveluihin sijoittuvien lasten ja nuorten sekä heidän läheistensä hyvinvointia. Hankkeen tavoitteena on luoda rakenteet pysyvälle kokemusasiantuntijatoiminnalle lastensuojeluun. Vahvistamme lasten, nuorten ja vanhempien osallisuutta sekä luomme suunnitelmallista lastensuojelun kokemusasiantuntijatoimintaa hyvinvointialueella. Kokemustaustaiset nuoret ja vanhemmat ovat päässeet yhdessä kehittämään hankkeessa. Olemme yhteiskehittäneet nuorten ja lastensuojelun ammattilaisten sekä verkostojen kanssa. Hankkeen tavoitteena on luoda rakenteet pysyvälle kokemusasiantuntijatoiminnalle lastensuojeluun. Asiakkaiden äänen tulee kuulua sekä lastensuojelun kehittämistyössä että toteuttamisessa. Uskomme, että kokemustieto on lastensuojelun käyttämätön voimavara. Me ajattelemme, että kokemustieto kuuluu lastensuojeluun. Siksi kutsumme nuoret, vanhemmat ja muut läheiset mukaan hankkeen toimiin ja innostamme lastensuojelun työntekijöitä kokemusasiantuntijuuden hyödyntämiseen asiakastyössä. Käytämme jo kerättyä kokemustietoa hankkeen toimien yhtenä tietolähteenä. Tarjoamme matalan kynnyksen vaikuttamisen mahdollisuuksia kyselyin ja haastatteluin. Otamme kokemusasiantuntijat mukaan hankkeen konkreettisiin toimenpiteisiin. Koulutamme kokemusasiantuntijoita lastensuojelun asiakastyöhön ja vertaistukiryhmien ohjaajiksi sekä lisäksi koordinoimme nuorten kehittäjäryhmää 12–17-vuotiaille sijaishuollossa asuville nuorille. Tavoitteenamme on vahvistaa lastensuojelun tarpeessa olevien vanhempien ja lasten ääntä, osallisuutta ja toimijuutta. Uskomme, että kokemustieto on lastensuojelun käyttämätön voimavara. Miksi pohtia yksin päätä puhki, kuinka voi toimia asiakkaan eduksi, kun heiltä voi kysyä ja kutsua heitä mukaan vertaisvoimaksi? LOS-passi auttaa sekä lapsia että aikuisia oppimaan lasten oikeuksista. Passin suorittaminen tapahtuu vastaamalla kysymyksiin, jotka liittyvät lasten oikeuksien sopimuksen keskeisiin periaatteisiin. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Miten tämä auttaa lastensuojelussa työskenteleviä ammattilaisia? Kun nämä lastensuojelun ammattilaiset perehtyy lasten oikeuksiin, he voi paremmin tukea lapsia ja nuoria sekä varmistaa, että lapset kasvaa turvallisessa ympäristössä. LOS-passi voisi tulevaisuudessa olla osa työntekijöiden perehdytystä. Lapsista huolehtiminen tänään vaikuttaa yhteiskunnan hyvinvointiin huomenna.
Nuoren unelmat ja haluttu tulevaisuus ovat työskentelyn lähtökohtana. Lapissa kehitetään jälkihuoltoon siirtyvien nuorten yhdenvertaisia itsenäistymisen mahdollisuuksia ja tasalaatuisia jälkihuollon palveluita. Yksi hankkeemme kehitteillä olevista toimintamalleista on nuoren suunnitelmallinen monitoimijainen siirtymä avo- tai sijaishuollosta jälkihuoltoon. Mallinnuksen keskiössä ovat dialogisuus ja luottamus sekä nuoren osallisuus ja toimijuus. Mallinnus sisältää 3 vaihetta. Nuorten ja työntekijän tutustumisen, nuoren itsetuntemuksen lisäämisen ja tulevaisuuteen suuntautumisen. Nuoren unelmat ja haluttu tulevaisuus ovat työskentelyn lähtökohtana. Jälkihuollon suunnitelmallinen aloittaminen nuoren täytettyä 17 mahdollistaa hänen itsenäistymistä tukevien verkostojen ja palveluiden kartoittamisen sekä tärkeiden ihmissuhteiden näkyväksi tekemisen. Uudenlaisten kohtaamisten avulla nuorten hyvinvointi kohenee ja jälkihuollossa korostuu hyvinvointia edistävä moniammatillinen toiminta. Jälkihuoltoneuvola on jatkoshankkeessa lanseerattu palvelu, joka on nyt tiivis osa Keski-Suomen hyvinvointialueen jälkihuollon toimintaa. Jälkihuoltoneuvolan terveydenhoitajalta voi saada apua esimerkiksi terveyteen, uneen, ravitsemukseen, liikuntaan, mielen hyvinvointiin ja päihdekysymyksiin liittyen. Jälkihuoltoneuvola tukee myös nuorten osallisuutta ja vertaisuutta erilaisten ryhmätoimintojen sekä hyvinvointivalmennusten kautta. Lisäksi terveydenhoitajan työ koostuu verkostoyhteistyöstä sekä työyhteisön konsultaatioista. Uudenlaisten kohtaamisten avulla nuorten hyvinvointi kohenee ja jälkihuollossa korostuu hyvinvointia edistävä moniammatillinen toiminta. Osaatko arvata, miten pakopelit ja lastensuojelu liittyvät yhteen? Pakopeli itsenäisyyteen hankkeessa pyrimme pelillistämään itsenäistymistaitojen opettelun lastensuojelun laitoksissa. Pakopelin pelaamisen ja sen jälkeisen purkukeskustelun myötä nuoret oppivat asioita muun muassa taloudenhallinnasta, asumisen säännöistä ja jälkihuollon palveluista. Pakopelin teemat eli asumisen haasteet pohjaavat ammattilaisilta kerättyyn dataan, mutta pelin suunnittelussa ja konseptoinnissa ovat olleet mukana kokemustaustaiset nuoret. Samasta pelitarinasta kehitetään 3 erilaista peliversiota. Pakohuonepeli, laukussa kannettava versio ja nettipohjainen versio. Peli on tällä hetkellä testausvaiheessa, eli peluutamme sitä lastensuojelulaitoksissa. Trauma voi vaikuttaa paljon käyttäytymiseen, esimerkiksi impulsiivisuuteen ja eristäytymiseen, mutta nämä ovat trauman aiheuttamia selviytymiskeinoja. Me kehitetään Vantaan ja Keravan hyvinvointialueen kanssa lastensuojelun jälkihuollon palveluihin traumatietoista työotetta. Traumatietoisuudessa on kyse siitä, että me ennaltaehkäistään haavoittavien kokemusten syntymistä ja edistetään haitallisista kokemuksista toipumista sillä, miten me kohdataan toinen toisemme. Me ajatellaan, että ei toipuminen tapahdu vain terapiassa, vaan sille on mahdollisuus kaikissa kohtaamisissa. Me kehitetään traumatietoista työotetta yhteiskehittämisen keinoin yhdessä hyvinvointialueen jälkihuollon ammattilaisten kanssa. Tässä kehittämistyössä tehdään yhteistyötä myös kokemusasiantuntijoiden kanssa ja me kiinnitetään erityistä huomiota siihen, että asiakkaiden ääni tuodaan esiin. Tämän toimintamallin perustana on työotevalmennus, joka tukee pysyvien traumatietoisten käytäntöjen ja toimintatapojen juurruttamista. Traumatietoisuuden kehittäminen lastensuojelun jälkihuoltoon on merkityksellistä, sillä jo itse sijoitus on ollut todella traumaattinen kokemus lapselle ja nuorelle. Jokaisella meistä on jonkinlainen trauma ja on tärkeää ehkäistä traumatietoisuuden kautta uusien traumojen syntymistä. Ennen kaikkea nuoret tarvitsevat turvallisia aikuisia ja ajattelen, että traumatietoisuuden kautta pystytään luomaan luottamuksellisia suhteita. Traumatietoinen lähestymistapa auttaa näkemään käytöksen taakse ja välttämään syyllistävää suhtautumista. Tärkeänä näen, että traumatietoisuuden kautta nuori saa johdonmukaista ja pitkäjänteistä tukea. Traumatietoisuus auttaa niin nuoria kuin työntekijöitä, siksi on tärkeää kehittää traumatietoista työotetta. Vertaisverkko on nuorilähtöistä toimintaa, joka tukee heitä, joita lastensuojelun jälkihuolto koskettaa. Me
haluamme lisätä nuorten osallisuutta ja hyvinvointia tarjoamalla palvelujärjestelmää täydentävän matalan kynnyksen tilan, jossa on aina ruokaa, turvallinen ilmapiiri ja vertaistukea. Toimintaa ei ole suunniteltu valmiiksi, nuoret itse vaikuttavat mitä tehdään. Ryhmää vetää vertaisohjaaja, joka on mukana tasavertaisena rinnalla kulkijana. Tämä on meille myös tapa tuoda nuorten ääni osaksi palvelujen kehittämistä, saattaa se ääni todella myös heille, joiden se tarvii kuulla. Luottamus rakennetaan yhdessä, ei ylhäältä käsin. Annetaan nuorten vaikuttaa aidosti. Siitä syntyy muutos.